Se on morjens kaikille. Erittäin paljon tervetuloa seuraamaan mun reissu Real Madridin treenikeskukseen. Varmasti ihan huikea päivä tulossa. Me ollaan vielä tossa hotellilla nytte. Venäjällä, että meidän bussikyyti lähtee mestoille. Nauttikaa videosta. Okei, hei, nyt saavuttiin tänne treenikeskukseen. Pistää kamat päälle, lähdetään pelaamaan. When I close my eyes, I can almost see it. When I take a breath, you fill up my lungs. And if my mind worked backwards just for a minute, I'd follow you before the memory's gone. I remember you. Tää paikka on periaatteessa vähän niinku keskellä ei mitään. Tämmösen niinku tavallaan aavikon keskellä. Todella siistin näköistä. This is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word, I know what's up. You can have it all, watch me rip it off. I'll admit it, you got me feeling hella loved. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart. Yeah, I won't stop charging, be going come harder. I can see you and I, way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words. And there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl. So I can only say that it feels right. It feels right, it feels right. Hei, nyt ollaan takas Suomessa, tutussa ympäristössä. Ollaan kotiuduttu Madridista. Oli ihan mahtava reissu. Tosi siisti oli päästä näkemään, että millaisissa paikoissa nämä kaikki huippupelaajat treenaa. Erityiskiitos totta kai Celebreakille tai koko tapahtuman järjestämisestä. Jos tykkäsit videosta, niin laita ihmeessä peukkuu. Heitä vaikka joku kommentti, mitä mieltä olit. Jos toi vielä tilannut kanavaa, niin tilaa ihmeessä. Nähdään ensi kerralla. Moro! So I look up at the sun.